No niin, sieltä on tulossa uutuusfilmi Scream 7 ja Apassin kanssa sitten puhuttiin siinä, kun me tehtiin se tulossa olevat 2026 leffat, että mennään sitten varmaan se Scream 7 katsomaan, mutta meillä molemmilla vähän oli sellainen, että ei ollut kauhean tuoreessa muistissa nämä Scream-elokuvat, mutta nyt sitten otimme härkään sarvista ja alettiin sitten katsomaan näitä Scream-elokuvia tässä, eli nyt mulla on tässä näytillä nyt ekaan session niin vasta niin kuin Scream 1 ja Scream, onko tää nyt 6? Ei kun tää on 5. Joo, 5 ja 6, että Tampereen kaupungin kirjastosta sitten haettiin, että nyt on tämmöistä niin kuin, hyödynnetään vähän tämmöisiä niin kuin sosiaalisia palveluita sitten, joo, ja suosittelen kaikkia tekemään samoin sitten. Joo, ei makseta turhaan veroja. Joo, eikä anneta niinku tuottoa tämmöisille filmeille. niin. Joo, siis mulla on semmonen juttu, että siis mä oon nähnyt tän Screamin. Me mentiin porukalla kattoo sen siellä. Se oli Biobiossa. Se oli Bio Tampereella silloin, kun se oli vielä siinä Sineatlaksen tilassa, eli Koskikeskus. Kyllä. Me käytiin kattoo ja en mä nyt ole kyllä kauhean monta kertaa tätä sen jälkeen nähnyt, että siis mulla on se joku VHS, se Director's Cut VHS ja näin. Ja joskus niin mietin siinä, kun tuli toi 4K Paramountilta, että pitäisi varmaan se ostaa sitten ja vähän verestää muistia, mutta kun sinne sanottiin, että joo, tää on tää R-rated-versio, ei ole unrated-versio siinä 4K:lla, niin antaa olla sitten, että te ette viiti tehdä sitä, niin en mäkään viitti kuule antaa teille rahaa. Ihan oikein tehty. Joo, mutta kyllä tää siis niin kuin yllättävän hyvin tämän muisti kyllä. Joo, eli siis ohjaaja Wes Craven. Kyllä. Ja se on hänen tämä toinen niin sanottu franchise-tuote, joka sai sitten todella monta jatko-osaa. Joo. Ja vuosi oli sitten 97, kun tämä valmistui. 96. 96. Joo, 96. Anteeksi. Ja tämä oli sitten todellinen yllätys myöskin studioille. Tässä on kirjoitus, tässä lukee 99 tässä. Joo. No niin, ei sorry. Tämä oli siis todella positiivinen yllätys ja suurmenestys maailmalla, tämä elokuva. Ja hyvinkin pian se sai jatkoa myös. Niin, paljonko tässä oli budjetti 16? Tässä oli 14 miljoonaa ja tämä teki 173 miljoonaa. Joo, se on yli 10-kertainen tuotto. Että siis jatko-osa oli täysin varma, mutta tämä elokuva siis. Ja voihan sanoa, että tämä vähän niin kuin loi oman genrensä, tai siis niin kuin uudelleen lämmitteli sitten tämmöisen slasher-filmin niin kuin sitten 90-luvulla. Joo, ja etenkin 80-luvullahan kyseinen genre oli todella suosittu, ja nyt tää lähdettiin niin kuin tuomaan 90-luvulle. Myöskin tässä on niin kuin toinen nimi, sit, mikä tulee niin kuin parrasvaloihin. Tämä tämmöinen herra kuin Kevin Williamson, joka sitten oli tosi kuumaa paskaa silloin 90-luvulla. Että sehän niin kuin käsikirjoitti about joka toisen näistä teinislässäreistä. Tuli Tiedä mitä teit viime kesänä, tuli se sitten toi Faculty, ja sitten tuli, sanon nyt toi Rebecca Gayheart-elokuva. Siis Urban Legend. Urban Legend, mä en ole ihan varma. Mutta mä en ole varma kanssa, että oliko se hänen, mutta mieshän sitten mullisti TV:n ihan täysin kaiken maailman Dawson Creekillä ja tällaisilla, että se pitää muistaa. Mutta siis se mitä Kevin Williamson toi tähän myös semmoista vähän omaperäistä twistiä, siis se on, tämä on ehkä, ei nyt välttämättä ensimmäinen tämmöinen elokuva, mutta voidaan sanoa, että tämä teki niinku semmoista mainstreamia, semmoista postmodernista elokuvatyylistä, eli nämä elokuvahahmot on niinku siinä käsikirjoituksen mukaan niinku tosi tietoisia siitä, missä he ovat. Niinku, me olemme nyt kauhuelokuvassa, tai näin tapahtuisi kauhuelokuvassa, ja koko ajan niinku viittaa niinku Halloweeniin ja Friday the 13, ja tässä kaikki, niin kuin, ilmeisesti kaikki tässä elokuvassa olevat henkilöt, ne on kaikki filmifriikkejä, ne tietää kaikki niin kuin, tyyliin slasher-elokuvista. Ja tämmöinen asia on oikeastaan, no nykyään tämä on mun mielestä aika yleistä, että tällä niin kuin viitataan johonkin toiseen, mutta ei sitä juuri ollut tehty niin kuin, ei tohon aikaan. Ei tohon aikaan, että se toisen. Mutta anyways, mistä elokuva kertoo? No siis Ghostface-nimistä sarjamurhaajasta, joka riahuu semmoisessa pienessä kylässä tai pikkukaupungissa. Ja siellä on semmoinen Sidney-niminen tyyppi, jota esittää siis tämä Neve Campbell, hypätään hänen kelkkaan ja sitten aletaan niinku vähän pohtimaan, kuka se murhaaja saattaisi olla ja sun muuta, että tämä murhaaja hän on sitten pukeutunut tommoseen aavemaiseen asuun ja sitten samalla ennen kuin hän murhaa tyyppejä, hän soittaa niille viimeiset puhelunsa.
Hello Sydney. Niin. Joo. Eli siis tosi perinteinen slasheri ja lainelee tosi paljon, vaikka jos otetaan nämä puhelinsoitot, vaikka tuosta niin Black Christmasista lähtien on ollut aina joku puhelinsoittaja. Ja siis mun täytyy sanoa, että vittu, okei, tämän on ohjannut Wes Craven, joka on tehnyt Nightmare on Elm Street ennen, ja siinähän on aika niin kuin omaperäisiä juttuja, mutta tässä niin kuin, onko tämä semmoista jännittävää elokuvaa? Ei munkaan mielestä. Mä en edes muista silloin, kun tää tuli, että mä olisin niinku kauhean ihastunut ollut tähän. Joo, okei. Ja tää oli niinku tosiaan K16 elokuva Suomessa ja sitten niinku, vähän niinku ensimmäisiä tämmöisiä kauhuelokuvia, mitä luvalla päästiin kattoon, että kaupunkiin ja sitten menee elokuvateattereihin. Mä muistan, silloinkin oli vähän pettymys, että vittu ei tässä niinku ollut edes verta kunnolla. Joo, kyllä mä muistan ihan samaa. Ja sitten kyllä täytyy muistaa myös se, että toi Wes Craven, mulla ei ollut mitään isoja odotuksia siihenkään aikaa Wes Cravenista, koska sitä ennen hän oli tehnyt joku Brooklynin vampyyrin. Niin. Ja että hän oli todella pahassa alamäessä, että niin sanotusti, ja hänen ei oikein varsinaista luottoa ollut. Nimetään Wes Cravenin hyvät elokuvat. Okei. Last House on the Left, Hills Have Eyes, Nightmare on Elm Street. That's it. Kyllä mä nyt tämän laskisin kuitenkin merkittävimmäksi myöskin hänen urista. Niin hyvät ja semmoiset näin, että... Käärme ja sateenkaari ehkä. Se on hyvä. Se voi mennä siihen. Mun mielestä People Under the Stairs ei ole kauhean hyvä. Ei ole. Shockeri ei todellakaan. Mutta siis se kuitenkin täytyy myöntää, että siis se on kuitenkin tehnyt 90-luvun ehkä merkittävimmän kauhuelokuvagenren. Tai siis franchise-tuotteen herättänyt, mutta keksi sen uudestaan niin sanotusti pyörää. No kiistatta tämä oli merkityksellinen elokuva, niin kuin sanoinkin justiin, että tämä herätti tosiaan niin nämä kasarin teini-slasherit, mutta mä en kyllä oikein tiedä, oliko tämä hyvä juttu, niin me saatiin kärsiä tästä tosi kauan. Niin. Kun se oli ihan julistetaidetta myöten ja kaiken maailman musiikkivideoita myöten, niin sä et päässyt Kevin Williamsonia ja tätä genreä karkuun millään tavalla. Siis nämä vitun julisteet, missä on aina näyttelijöiden kuvat, ne on semmoista ihme V-asennossa. Niin, näitä ihmisiä näyttelee tässä elokuvassa, hei, check siis it out. Ykkösen ja kakkosen kannet on ihan samanlainen, aina on vain ykkösen siinä missä, tässä ei ole vielä keksitty sitä, mutta katsoppa tässä on keksitty. Ja tässä. Mutta nämä onkin uudempia mutta ei vielä puhuta niistä sitten. Joo, ja sitten siinä oli tosiaan, että siinä ei ollut muuta kuin 2 laitettu siihen perään. Muuten ihan samanlaiset kannet ja eri näyttelijät. Joo, ei siis satana. Niin kuin sanottu, niin en ollut nähnyt pitkään aikaan tätä. Mutta niin tämä oli vielä huonompi, mitä mä muistin. Siis, aika oli tosi pahasti nakertanut tätä kyllä. Että niin kuin, just kaikki nämä läpät, mitä tässä on. Ja siis kun tässä on ihan vitun vastenmielisiä kaikki hahmot. Joo. siis vaikea tykätä kenestäkään. Tässä on oikeastaan se Neve Campbell ja sitten sekin David, pillittää puolet ajasta. Ja sitten Drew Barrymore, mutta se kuolee heti. Ja sitten David Arquette, joka on vaan niinku hölmö. Okei, Rose McGowan. Se on ihan, se on ihan hänen haluaisin tutustua kyllä niin tarkemmin. Se on kyllä hyvän näköinen. Mutta täytyy muistaa, että tämä oli muuten niitä aikoja, kun tämän leffan yksi tuotteista Harvey Weinstein ja siihen aikaan nämä Rose McGowanit sun muuta niin kuin pääsi Weinsteinin leffoihin ja alkoi tunnetusti tämä touhuilu Weinsteinin touhuilut alkoi nimenomaan, oli tämän leffan. Tähän tuli vasta paljon myöhemmin julkiin, mutta tämä leffa, nämä ihmiset, jotka ääneen niin sanotusti uskalsi puhua, näyttelivät tässä elokuvassa ensimmäisiä kertoja. Sitten tietysti Courtney Cox on tässä, näyttelee se Gail Weathers, joka on siis ihan hauska nimi, että tuulinen sää. Voisi näinkin sanoa. Mutta siis Courtney Cox on varmaan näistä suurin tähti. Että sehän oli Frendeissä ollut sitten jo pari vuotta sitten. Eikö se 94? Just muistelin, kun me tuosta Ace Venturasta puhuttiin, niin Friendit oli 94. Niin tää on sitten pari vuotta sitten. Että se oli kiistatta varmaan se isoin tässä. Joo, ja sitten Neve Campbell, hän oli ollut sitä ennen niin tuossa Noitapiiri leffassa, joka oli kans eräänlainen semmoinen merkkitapaus. Mä ihmettelin tämmöisen niinku teini-angstikoottimimit. Tykkäs tosi paljon siitä leffasta, mä muistan sen.
Ja sit, siis mä en vittu voi sietää tätä vittu Matthew Lillardia, mikä on Joo. siis mä en vittu, missään leffassa, Hackers, kaikki mitä mä oon nähnyt. Hän on oikeasti todella huono. Mä voin sitten lähdetään niin tämän leffan ehkä sen suuriin miinuksiin, niin mun mielestä, nyt tulee sitten spoilereita, niin nämä pääpahikset kaksi. Joo. Se kaksikko aivan uskomatonta paskaa. Joo, siis ne on varmaan otettu niinku vaan niinku ulkonäön perusteella tähän. Mä en tiedä mitä Skeet Ulrich on kauheasti tehnyt. Onko se ollut kauheasti leffoissa? Mä en ainakaan muista saatan. Helvetin hyvän näköinen mies hän on. Niin. Vähän näyttää itse asiassa Johnny Deppiltä, sama kuin Freddy tuossa ykkösessä on toi Johnny Depp, niin vähän sen näköinen, mutta niinku, ja siis tää on niinku vittu ihan perseestä revitty tää motiivi siitä, joo, sinun isäsi nussi minun äitiäni. Ei kun sinun äitisi nussi minun isäni, sen takia meidän äiti ja isä erosi. Ja sen musta tuli orpo. Niin. Okei. Ja mikä se toinen motiivi? Mikä se toisen kaverin motiivi? Niin se Lillardi. Sillä ei ollut mitään muuta kuin, että hän oli ihan hullu leffafani ja hän halusi niinku toteuttaa niinku tämän suuren suunnitelman ja oli jo keksimässä kesken tämän murhien niinku, jatko-osaa kyseiselle tapahtumille. Ja siis tää on pitkä. Tää on todella pitkä. Tää on pitkä ja tää tuntuu pitkältä. Tää on vitu melkein 2 tuntia saatan. Tunti 51 taisi olla. Joo, ja tää tuntuu pitkältä. Ja siis tässä vielä se, että niin kuin puhuttiin siitä unrated-versiosta, se on 20 sekuntia pidempi. Siis siinä on se suolustus siinä alussa, kun se kaverin suolet vedetään ulos. Ja sitten kun on tää Rose McGowanin pää jää siihen niin kuin autotallin siihen oven väliin. Niin, ja sitten ne jätkät puukottelee lopussa toisiaan. Niin, ja kameramiehen se kurkunviilto. Niitä ei ollut tässä, ja ne on siinä valkokantisessa unrated. Toistaiseksi ainoa versio, mikä on se DVD ja se VHS, niin sitä me nyt ei nähnyt, mutta ei nekään ei kyllä niin kuin pelasta tätä. Ja siis näin justi vittu se Ghostface on ehkä paskin. Niin, siis mä en oikein mitenkään voi niin kuin olla miettimättä siis Scary Movieen tätä Ghostfacea. Siinäkö se niinku vittu kompuroi ympäriin. Siis se on ihan vitun paska sarjamurha ja siis sitä se ottaa turpaan ihan jokaiselta silleen näin, että siis se on oikeasti työn ja tuskan takana. Että se pääsee edes ensimmäisen murhan toteuttaa siinä. Että se on oikeasti niin kömpelö ja paska. Että jos mä ihmettelen, että se on saanut edes ketään hengiltä, jos se on vähänkin joku vähän vahvempi, sanotaanko miespuolinen henkilö, niin olisi kyllä kepittänyt tämän ihan satanolla. Niin joo, niin, no se oli se niiden etu, että niitä oli 2 sitten joo, mutta niin kuin, ei. Mutta siinä oli Henry Winkler, oli tosiaan Henry Winkler, joo. Se sai jotenkin, mutta se yllätti sen pimeästä kulmasta. Joo, eli sehän on tuosta Fonzie, tuosta Onnenpäivät. Niin, Happy Days, joo, että se oli siinä, että joo. En mä tiedä, siis okei, tavallaan ihan kivaa niin tämmöistä ysärinostalgiaa kyllä, niin hyvässä ja erityisesti pahassa kyllä, että siis tää oli iso juttu silloin ja tämän jälkeen tuli näitä imitaattoreita, mutta niin kuin, ei hyvä heilu, kun tämä niin kuin genren alkuperäinenkin teos sitten on jo tätä laatua sitten. Että, okei, siis I'm sorry, mutta tämä ei todellakaan kestänyt aikaa kyllä ja mä en tule varmasti ikinä enää katsoa. Joo, no se on ihan selvä mullekin, että mä en enää tätä vedän uudestaan katsoa, mutta sinänsä ihan kiva niin kuin nähdä, että ne näyttelijät, ketkä siinä oli, että nämä on tänä päivänä isoja näyttelijöitä. Mistä nämä kaikki on lähtöisin? Mä olin melkein järjestään kaikilla tyylin ensimmäisiä elokuvia, ainakin merkittävimpiä ja isomman studion elokuvia, missä kukaan niistä ollut. Että sekin täytyy kyllä sanoa, että tässä on hyvännäköisiä naisia. Se kyllä täytyy sanoa. Drew Barrymorea kyllä, niin kuin, sitä käytettiin vaan niin kuin ensimmäiset 5 minuuttia, niin se oli jotenkin hassu. Ja siis ihan hauska twisti, että siis varmaan niin kuin se nimekkäin tähti heti, siis Kornikoksin jälkeen, niin siis se tapetaan heti alussa siinä sitten, että ihan sinänsä ihan. Ja olihan tää silloin, kun nyt mä yritän niin tiedätkö, mennä takaisin 96 vuoteen, niin tavallaan sillä niin aika freesi, niin siis että okei, että hei, tää on tämmönen niin nostalginen elokuva, tiedätkö, tämmöisiä ei ole nähty vielä. Että nyt vähän palataan niin kuin näihin. Ai että nämä puhuu meidän kieltä, että nämä niin kuin, tietää kauhuleffoista ja tällainen, mutta siis kun nykyään tää on niin käytetty juttu, tää tämmönen. Joo, sun pitää muistaa, että me oltiin oikein ikäisiä ja se oli silloin kun tää tuli, se oli suunnattu juuri meille. Me oltiin se genre, niin kuin, me oltiin se pääyleisö, kelle tää leffa oli silloin aikanaan tehty. Mutta silloinkin mä olin, että vittu kun ei pistä niinku goreeta. Niin, paitsi silloin kun se tuli se director's cut. No ei sekään nyt. Ei sekään kauheasti ollut, mutta oli siinä niin edes jotain.
Joo, no, niin. En mä tiedä, siis, okei. Mä annan 2 tähteä. Sano tälle 2 tähteä. Mä annan 2,5 tähteä. Okay. Mä niinku, ei tää nyt niin huono ollut, mutta kyllä tää täytyy sanoa, että aika syö tätä ihan helvetisti. Mä oon ihan varma, että jos mä katsoisin tämän 5-10 vuoden sisään, niin se söisi vielä enemmän. Nyt meillä näyttää sitä Scream 2 sitten. Katsottiin suoratoistopalvelu YouTuben kautta tämä. Olin varannut sen kyllä kirjastosta, mutta se ei kerennyt saapumaan tätä sitten katselua varten tähän, joten YouTubesta sitten pistettiin pyörimään. Ja sehän tuli heti niin kuin tyylin puoli vuotta tämän jälkeen, että siis niin kuin se jumalauta, sinä meinaa Vilmi-yhtiö pisti niin kuin hanakasti hanaa tiskiin ja niin kuin rahat pois kaikilta. Ja mä muistan, että silloin Catchmatchin kanssa mentiin Lontooseen silloin, kun me saatiin ylioppilaslahjaksi matka Lontooseen. Ja me käytiin siellä katsomassa sen, niin se oli niin kuin jännää, kun siihen aikaan elokuvat ei tullut samaan aikaan niin kuin joka puolella maailmaa, vaan se oli, en mä tiedä, olisiko se ollut kuukausi pari ennen siellä ja sitten jotain semmoista. Ja se oli sitä just, että katsottiin mitä isommissa maissa tehtiin ennen kuin pikkumaihin uskallettiin ottaa sitten ensiltään. Joo, ja se oli silloin, me oltiin ihan monttu auki, että mitä vittua paskaa tää on, että siis täällä tulee niin kuin ainakin 15 minuuttia mainoksia ennen elokuvaa, että kyllä Suomessa on asiat paremmin, koska meillä ei tule elokuvateatterissa. No kyllä tuli sitten pari vuotta tarvii odottaa, niin tännekin tuli sitten Finkinan mainos. Mutta joo, tää oli semmonen niinku just tähän, oikeastaan ihan samaan saumaan pistää kyllä. Että siis niinku, tää on niinku siinä samaan ketjuun menee. Siis tää on niinku naurettavaa, kuinka niinku paljon tää kopioi niinku ensimmäistä osaa. Tässä Sidney Prescott on onko tässä nyt vuosi mennyt sitten 2. siitä? Niin. No kuitenkin niin Sidney Prescott on vaihtanut koulua ja tällä ja kuinka ollakaan siellä on sitten tehty ensimmäisestä Screamista on tehty sitten elokuva Stab. Ja siellä sitten murhaaja jostain syystä, siinä oli joku tosi ontuva niin kuin motiivi tappaa näitä, niillä samankaltaiset nimet kuin ensimmäisillä uhrilla tuossa niin kuin ykkösessä, niin se tappoi ne 2 tyyppiä siellä elokuvateatterissa. Siellä oli se Jada Pinkett Smith oli siinä toinen niistä uhreista. Ja Omar Epps. Mietipä kuinka niinku tarkkaan suunniteltu tää murha on. Joo. Miten se voi mennä? Ja just, mä tiedän, koska tää äijä menee kuselle. Mä menen sinne vessaan odottaa sitä. Sitten kun se tulee, mä puukotan sitä tästä niinku kopin läpi korvaa. Sen jälkeen mä otan puun päälle, menen sinne hänen tyttöystävän viereen, puukotan häntä vatsaan, joka lähtee haahuilemaan sinne valkokankaaseen päin. Kukaan ei mua tajua epäillä, koska vittu puolet yleisöstä on Screamin toi Ghostface naamari ja puvut päällä, niin kukaan ei tajua mua just. Ja kaikki tää oletuksena sillä, että kukaan ei tee mitään, kukaan ei niinku tajua mitään, että mitä tapahtuu. Mut anyways, pointti on siinä, että murhaaja nyt saapuu tänne uuteen kampukseen sinne ja sitten periaatteessa sama meno jatkuu, että se alkaa vainoa tätä Sidneytä sitten. Ja nythän tämä Gail Weathers, eli Courtney Coxin hahmo, niin sehän on paljon isommassa roolissa. Joo, ja samoin tämä Dewey, mikä siis on tämä David Arquetten poliisi. Musta itsehän tuntuu, että ne on varmaan ehkä jopa enemmän tässä elokuvassa kuin New Campbell. Niin munkin mielestä. Niillä on oikeasti aika iso rooli. Joo. Ja sitten se oli vähän kummallista kanssa, että se Liev Schreiber, joka nähtiin varmaan yhdessä kuvassa tuossa ensimmäisessä Screamissa, niin sehän on tässä kanssa isossa roolissa. Se oli semmoinen äijä, mitä Sidney Prescott oli syyttänyt, että vittu, tää oli se jätkä, joka raiskasi ja tappoi mun äiti, mutta kävikin ilmi, että sehän oli nämä edellisen osan ne murhaajat, jotka teki sen. Ja nyt se on sitten vapaalla jalalla ja se haluaa sen johonkin haastatteluun, tiedätkö näin. Ja siitä tulee iso hahmo. Tässä on siis paljon tämmöistä ihme tyhmää matskua, niinku. Typerää matskua. No siis mulla oli ensimmäiset kohdat, mitkä mulla alkoi niin sanotusti nykimään, oli se, että kun Timothy Olyphantti pamahti ekan kerran ruutuun ja mä olin silleen, että hei vittu, mitä vittua sä pyörit jonkun ihme teinilauman kanssa? Silleen, koska siis se on niin paljon vanhempi ja se on olemukseltaan, ulkonäöltään, ihan kaikista. Hän on, mitä vittu, kuinka monta luokkaa sä oot jäänyt istuun, ja puhutaan yliopistosta kuitenkin. Ja se on niin vitun väärin kästatty jätkä, kun vaan voi olla tohon rooliin. Niin ei silleen, että siis kyllä mä tykkään Timothy Olyphant, se on hyvä näyttelijä, mutta siis se ei sovi tähän, ei niinku yhtään. Ja muutenkin tämä on paska rooli, että miten se on, se on varmaan tämän
en mä tiedä, oliko Timothy Olyphant kauheasti edes näytellyt tätä ennen, että se on varmaan niinku semmosia, niinku, kannattaa mennä tähän, koska tää on iso elokuva. Joo, mutta siis niinku, hän on 5 vuotta muita näyttelijöitä niinku ihan oikeastikin vanhempi. No. Mitä tässä esitti, että siis se, niinku, ja se näkyy, vittu, ja kaikissa näkyy ja tuntuu. Sitten meillä on tää uusi hahmo sitten Gale Wethersin tää uusi moottoriturpa musta mies, joka on kameramies sitten. Ja sitten uusi ton Sidney Prescottin uusi boyfriend, joka on se babyface tosta. Chris O'Donnell. Stand By Me. Niin, Stand By Me, se pullukka poikasi. Niin se on kans uusi hahmo. Ja sitten meillä on tässäkin toi Rebecca Gayheart, eli tosta Urban Justice. Urban Legendsista. Urban Legendsista. Hieno, hyvän näköinen. Joo, se on kyllä. Se on semmoinen erikoisen näköinen. Joo, sitä on varmaan ehkä vähän tommoista niinku slaavilaista vertaisin, mutta on kyllä saakeli hyvän näköinen muija. Ja tässä on muitakin hyviä muijia. Siis Sarah Michelle Gellar. Tässä on, siis sanotaan näin, että tässä on lyöty pykälää vaihdetta lisää, kun aletaan kästäämään. Niin muijia. Niin ja ylipäätänsä tuossa oli semmoisia päröstöjä, siis melkein jokainen näyttelijä oli sillä, että sä tunnistit sen jostain. Mä en halua ajatella, että niinku toi on satana Weinstein on siellä kaikkia käynyt. Laittaa sormeilemassa. Hyvin vittu. Mä ei ajatella sitä. Ei tiedetä asioista mitään, niin turha puhua. Joo, mutta niin, se yksi vielä piti sanoa se Sopranosista se muija. Siis, se ei ole Sopranosista Deportia, mitä mä tarkoitin. Se on siinä Lakimies-ohjelmassa se, mikä se? Joo, no kuitenkin. Ally McBeal. Joo, siis se Deportia, mikä se oli? Portia de Rossi. Portia de Rossi. Niin, no sekin on tässä. No, mutta kuitenkin, se asia on tässä ihan hanskassa. Mutta sitten tää on kans pitkä filmi tää vitun kakkonen. Tää oli vielä pidempi kuin 5 minsaa pitää. Ja sitten tässä oli tämmösiä siis tää tämmönen teatteriesityskohtaus, missä oliko tää semmoista pelottavaa? Ei. Mä en edes ymmärrä, että miksi se oli siihen otettu. Mikä oli se pointti, kun se alkoi pisti semmoisen musikaalivaihteen siellä ruokalassa päällä? Mikä oli se pointti? Miksi se piti olla siinä? Kerro mulle, mitä leffa sai lisää sillä kohtauksella? Ei mitään. Ja niin just ruokalan musikaali. Ei mitään. Mutta tässä haluttiin esittää, että okei, varmaan Kevin Williams on käsikirjoittanut. Se tietää muitakin genriä kuin toi kauhuelokuva sitten näin. Ja mä en kyllä tajua, että tämäkin on vielä Wes Cravenin ohjelma. Mun mielestä tää on vielä vähemmän intensiivinen kuin toi ensimmäinen Scream, että sekin on jotenkin jo saavutus, että vittu. Siis en mä tiedä. Tää oli periaatteessa ykkönen, mutta pikkasen isommat mittakaavat saanut ja kovemman castingin. Kaikki muu oli periaatteessa aivan yhtä samaa ja heti ensimmäisestä minuutista sä alat miettimään, kuka vittu se murhaaja on. Ja mietipä sitä, että sekä tässä ensimmäisessä ja toisessa Screamissä, varmaan seuraavissakin Screamissa, kuinka paljon näiden murhaajien tämä suunnitelma on pelkästään pelkän säkän varassa. Se kaikki nämä perustuu siitä, että ne olettaa, että kukaan ei ikinä kuule mitään tai satu paikalle. Ja sitten mua ärsyttää se, että kun ne jää kiinni ne murhaajat, niin, siis ne heittää semmoisen täysin vitun hallitsemattoman psykovaiheen päälle, että ne ei pysty millään pidättämään itseänsä. Lähinnä ihmetyttänyt sen, että miten ne on vittu päätynyt tohon ikään asti ilman, että ne on paljastunut millään tavalla. Joo, ja siinä oli myös hyvä se selitettiin, että okei, miten sä löysit tämän. Niitä oli myös 2, tämän vähän spoileri taas, mutta nämä on kyllä niin vanhoja filmejä, ei kai se nyt haittaa sitten, toivottavasti ei katsoja haittaa. Niin siinä oli se, että mistä löysitte toisenne? Niin nettisivu Psykot. Joku psykonettisivu. Että siellä on ilmeisesti semmoinen nettisivu, missä sarjamurhaajat voi kohdata toisensa. Niin, ja sitten hänen motiivi oli tappaa sen takia, että hän saa rahaa, että hän voi käydä kouluun. Niin. Joo. Niin kuin mä veikkasin, että jos tommonen saitti olisi, niin ei FBI ei tarvitse mitään muuta kuin lukea sitä saittia. Ne saa kaikki kiinni. Ja tuskin siihen aikaan oli mitään näitä dark webbejäkään. Yksi kummallinen piirre tässä kanssa oli siis. Tässähän oli tosi paljon käytetty
siis musiikkia Broken Arrow-elokuvasta. Joo, niin oli. Joo. Niin kuin kaikista maailman elokuvista, niin miksi just Broken Arrow? Niin oliko? Kuten mä sanoin, sehän oli siis vasta semmoinen, niin kuin se ei pitänyt olla siinä lopullisessa versiossa, niin vaan se piti olla siinä työvaiheessa ja koeyleisölle sitä oli näytetty ja koeyleisö oli tykännyt siitä ja ne oli sitten päättänyt, että ne pitää ne musiikit siinä. Pidettiin semmoinen temppimusiikki. Oliko tässä enemmän tappoja, niin kuin siinä puhuttiin, että niin kakkosessa? No ei edes ollut. Vittu, tuossa oli semmoinen pätkä. Ensimmäisen vartin aikana tapettiin 3. Ne. Ja sitten seuraavan kerran alkoi tapahtua tunnin kohdalla. Eli siis oikeasti siinä oli semmoinen 3 vartin pätkä, niin kuin, millä ei ollut mitään tekemistä tämän leffan kanssa. Tässä vaan haahuiltiin sun muuta. Plus siinä oli se musikaalikohtaus. Joo. Ja turha niin kuin odottaa mitään gore-kohtauksia. Tässä ei ollut mitään. Tässä ei ole senkään vertaa mitä Scream 1. Niin kuin tässä ei ollut varmasti mitään ongelmia edes niin kuin sensuurin kanssa. Että kaikki puukotetaan ja ne puukotukset on tosi leima. Okei, yksi ammutti. Niin ja yhden pää meni siitä se FBI-äijä tai se poliisi-äijä. Se oli niin kuin näytettiin onnettomuuden jälkeen, että sen pää oli rutistunut, tai se joku keppi mennyt sitä läpi tänne. Ne oli niin kuin ainoat, niin tosi maitofilmit ehkä tältäkin osuudelta. Kyllä mä haluaisin nähdä vittu ton Scream 1 Saksa K16-versio. Niin. 4 minuuttia. 4 minuuttia saksettu, niin kuin herra jumala. Niin kuin mitään, no mutta joo. Ei mitään näy niin kuin. Erikoista kyllä. Kyllähän tuohon aikaan, kun nämä alkoi tulee, eihän Suomessa enää taidettu mitään leikata. Joo, ei enää juuri enää ollut semmoisia ongelmia, että kyllä nämä kaikki oli K16 filmejä oli tossa. Siis mä olisin antanut melkein vähemmän sille K14 sille kakkoselle, kun siinä ei ollut niinku mitään. Ei mitään. Se täytyy sanoa, mä vielä palaan hetkeksi tuohon 1, niin se täytyy sanoa, että yksi hyvä kohtaus siinä on se, kun ne puukottaa toisiaan. Joo. Se on jotenkin vähän ajatuksena tosi näästi, että mieti jos me otettaisiin tästä okei, tuikka. Ja sitten, come on, vitun lillaari. Niin mieti, siis se niinku sen, en mä tiedä mitä tuntuu, jos saa puukosta, mutta niinku, voisin kuvitella, se niinku sen odottaminen, sä itse sanot, että niinku puukotamme. No se on se pahin. Niin, se tulee salavaitikkaan, niin et sä välttämättä mutta sä tiedät sen, että okei, kohta tulee. Se ei ole mitään epäilystä, kun sä teet. No, mutta joo, se oli se ainoa hyvä. Tossa ei ollut kyllä semmoista kohtausta. Mun on vaikea, vaikea muistaa edes nyt kauheasti, mitä tuossa tapahtui. Niin kuin, täysin unohdettava elokuva. Kyllä se on huono. Joo. Se on kyllä. Mä oon ymmärtänyt, että seuraava, mitä me tullaan nyt katsomaan, on vielä huonompi kuin tämä, mutta ei se nyt vittu. Kyllä me otettiin oikeasti aika iso kasa riskejä nyt, kun me nämä kaikki katsotaan. Ja siis mä en ole nähnyt varmaan ikinä edes 3. Mä en ole ikinä nähnyt 4, en 5, enkä 6, joten niin kuin sulle tulee mielenkiintoiset ajat. Tää on kyllä mielenkiintoista, mutta annan nyt arvosana 2. Tälle. Niin. No mä annan 2 kanssa. Joo. Se oli sen verran mun mielestä siis niinku aika lailla sama kuin 1, mutta siis niinku, olihan tää nyt huonompi. Niin. Oli huonompi, mutta mä annan 2 tälle, että niin kun, ollaan me katsottu semmoista, siis 1,5 tähteä, se on semmoista kurapaskaa, että niin kuin, ei tää nyt ihan siihen tasolle mennyt. Tää on kuitenkin elokuva, missä on järkevä juoni kuitenkin. Sä pystyt seuraamaan tätä juonta järkevästi ja sitten tässä niin kuin, tapahtuu asioita. Niin, tässä on hyvä soundtrack. Tässä muun muassa soi Alice Cooperin School Soundi tulee. Ja hyvännäköisiä muita. Joo. Joten 2 tällekin ja sitten seuraava. Hei, mitä 3 kehiä? Vuonna 2000 sitten tuli tämä trilogian viimeinen osa, tai niin ainakin oli puhe. Mutta Wes Craven tosiaan palasi sitten ohjaamaan vielä sitten Scream 3, joka tuli vuonna 2000 sitten. Ja tässähän ollaan sitten tällainen niin kuin, elokuvastudiolla. Niin. Elokuvastudiolla, mikä on mun mielestä hieno uusi niin kuin miljöö tähän filmiin. Niin, se oli, joo. No eihän tää kuitenkaan ensimmäinen kerta, kun Wes Craven tarttuu elokuvan tekemisen aiheeseen. Niin. New Nightmare oli ihan hirveätä paskaa. Kyllä, siinä oltiin myös elokuvastudiolla ja se oli hirveätä paskaa. Mutta tämähän sijoittuu siinä, ollaan kuvaamassa, oliko se Stab 1 vai mitä? 2. Siitä on, kuitenkin niin kuin Stab on niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen elokuvasarja, joka on niin kuin, kuvitteellinen elokuvasarja, joka kertoo sitten niin kuin tässä Screamin maailmassa sitten niin kuin,
tästä tositapahtumista sitten. Ja siellä ollaan sitten leffasetissä kuvaamassa ja sittenhän siellä alkaa sitten, ihmisiä tapetaan. Niin, niitä näyttelijöitä alkaa yksitellen kuolleen. Joo, ja siellä joku niinku tuntuu olevan hallussaan sitten tämä niinku käsikirjoitus, että se aina niinku lukee siitä, että mitä seuraavaksi jollekin tapahtuu. Ja sitten, että ilmeisesti se on ollut tosi salainen, kun kukaan ei niinku oikein tiedä, että mitä siinä piti tapahtua sitten ja näin. Ihan hauska kimmekki tässä, mutta niinku, en mä tiedä, siis ei tää nyt mikään niinku, tiedätkö, kauhun mestariteos kyllä millään. No siis tää on ihan samaa kaavaa kuin nämä muukin on. Sillä erotuksella tässä ei oikeesti vittu korea käytännössä ollenkaan. Ihan sika vähän. Verta ei juuri ole tippaakaan tässä. Ja kaikki murhat tehdään niinku tällainen, niinku puukotetaan jotain, sitten se kaatuu vaan. Täällä on äärettömän tylsää. Niinku. Mutta toisaalta taas niinku, mun mielestä tunnelma on taas tosi niinku, ei voi sanoa painostava, mutta siis tiedätkö semmonen aika pimeässä esimerkiksi kaikki tapahtuu. Niin mennäänkö se taas hämärämpi kuin noin edelliset? Niin, joo. Ehkä joo. Ja hei, se täytyy mainita, tässähän oli oikein kunnon näyttelijöitä. Niin oli. Siis no, en mä sano, etteikö New Campbell olisi kunnon näyttelijä. Tai Courtney Cox, tai sitten sanon Wilsoni toi. Kuka Wilson? Kuka Wilsoni tää oli? Owen Wilsoni vai? Niin, Owen Wilson. Niin mitä on Wilsoneista? Niin, ei siis en sano, että ne olisi niin hyviä näyttelijöitä, mutta siis tässä on Lance Henriksen näyttelee tätä tuottaja-äijää. Ja tässähän sitten niin kuin, vähän niin kuin tässä taas selitetään, että kolmannen osan niin kuin, on tehtävänä kehittää tarinaa, että all bets are off, että niin kuin, tässä tulee niin kuin asioita selville sitten Sydneyn menneisyydestä, että mitä sen äitille oli sitten tehty täällä filmiyhtiön toimesta tai jotain. Ja Lance Henriksen on se tuottaja sitten, joka on vähän niin kuin syypää tähän. Ja myöskin tässä oli cameo-rooleja. Tässä oli toi Jay Silent Poppi, eli Kevin Williamson ja Kevin Smith. Nyt sekaisin Kevin Williamson ja mä en tiedä, kuka se kaveri. En mä muista sen nimen. Jay and Silent Poppi kuitenkin. Joo. Ja sitten myös niin kuin toi Carrie Fisher oli tässä. Mä just me pohdittiin leffan aikana, kun katsottiin, että vittu, tää olisi ollut ihan sikasiistiä, jos tässä olisi ollut niinku ihan helvetimoisia megatähtiä semmoisissa pikkurooleissa, koska nämä oli niinku tosi pieniä sivurooleja, mitä tässä oli niinku isoilla näyttelijöillä. Joo, ja siis jotenkin musta tuntuu, että tässä on niinku teho olisi enempääkin sitten, että tää tuntuu, että tämä vähän jää niinku puolitiehen suuntaan. Olisi niinku tosi paljon voinut käyttää näitä erilaisia filmitrooppeja tässä. Kyllä tässä on niitä, mutta ehkä vähän vielä enemmänkin. Ottaa kunnolla irti siitä elokuvatekomiljöistä. Siinä on se yksi kohtaus, kun ne juoksee siinä niinku rakennetussa talossa ja sitten se ovi johtaa niinku sellainen kuiluun ja tällainen. Niinku just semmoista vähän lisää, mutta niinku tällaisenään tämä on niinku taas niinku hyvin keskinkertainen elokuva. Kyllä se on. Ja sitten vähän niin kuin alkaa ideat oikeasti olemaan finaalissa. Että sama juttua kierretään käytännössä. Ainoa, mitä se niin alat heti ensimmäisestä sekunnista asti pohtii, että kukakohan tämä murhaaja nyt taas on ja mikä hänen motiivit. Ja siis kun meillä on nyt ollut 2 Scream-elokuvaa taustalla, niin se ei ole ensinnäkään niinku yhtään uskottavaa, että joku copycat tulisi niinku kopioimaan ja niinku vainoa jotain samaa uhria. Mutta tässä on niinku 3. kerta jo tulee copycat-tyyppinen murhaaja. Ja sitten tää on niin kaukaa haettu taas tää motiivi siihen, että vittu. Tässä oli mun mielestä sitten taas jollain tavalla niinku, siis se oli tummasävyisempiä tälleen, mutta tässä oli semmoinen, mä tikkasin siitä alkuasetelmasta, että nämä tekee leffaa tossa näin, ja sitten se on aina, nämä leffantekoelokuvat on aina hyviä. Joo, kyllä se tulee lisää. Ja tämä niin selvästi näkee, että tämä on niin kuin suunniteltu viimeiseksi, että se olisi niin kuin tässä sitten ja vielä kerran otetaan rahat pois. Ja tämähän oli hirveä menestys. Että 40 miljoonaa. Niin budjetti. Niin, ja se oliko se, mun mielestä reilusti yli 100 miljoonaa se teki. Se on ihan järjetön summa. Ottaen huomioon, minkälainen elokuva on. Mitä sä haluat, menestyykö nykyään? Ei tämä kuitenkaan ole, tiedätkö, lapsille suunnattu millään lailla. Tämä on semmoisella nuorilla aikoisille suunnattu elokuva. Ja siis luuletko että tää, nyt kun tulee tämä uusi Scream sitten, niin luuletko että se menestyy näin hyvin? En usko. En mä usko. Siis ajat on niin erilaiset nyt, tiedätkö, että niinku vähän tämmönen itsetietoinen ja tämmönen
missä sanotaan tämmönen niin kuin parodioiva slasher. Nämä on niin nähty jo nämä filmit, että en mä usko, että se on mikään hitti sitten kyllä, mutta se me nähdään kohta sitten. Mitä sä heität tälle arvosanalle, tälle viimeiselle Screamille? 2,5. Joo. Ja mä heitän kanssa 2,5, jos te siis ihmettelette, että sitä ei nyt näy tässä, koska siis se oli kirjastossa varattiin, niin ei se tähän kerennyt sitä. Mutta niin kuin katsottiin YouTubesta. Nämä on ihan sieltä saatavissa. 2,5 mäkin annan tässä, että ei todellakaan tuonut mitään, siis niin kuin potentiaalis ollut parempaa, ei juuri tuonut mitään muuta kuin sen miljoon niin kuin uutta pöytää. Ja siis huomaat, että tää on niin jo kaikki loppuun kulutettu. Mä olisin halunnut, tiedätkö tätä näin, että kun tätä leffaa tehdään, niin sitten ihan kunnolla myös. Niin vähän niin kuin näytetään sitä. Niin, ja sitten se, että olisi nyt Wes Craven antanut vaan palaa ja tehnyt sitä vaikka korepitoisen elokuvan. Niin siis niin mietin, mikä missattu mahdollisuus. Niin miksei vaikka Robert Englund on joku näytteli jotain. Se olisi niin. Ja kun mä luulen, että vittu Wes Craven on nimenä varmasti semmoinen, että hänen leffoihin ihan varmasti saadaan isoja nimiä, jos vaan niin halutaan. Joo. Niin. Mutta tää sitten kuitenkin, tämän leffan ehkä sen suurin ongelma on se, että vittu tää kestää melkein 2 tuntia. Niin just, kaikki Screamit on helvetin pitkiä, ne on tarpeettomasti liian pitkiä. Mä oon ihan sitä mieltä ja siis mä en tiedä, että mä aina valitan tästä, mutta tällä kertaa mä ihan vilpittömästi tarkoitan. Joo. Tiivi, ei slasherin tarvi olla 2 tuntia, ei tarvi olla vittu. Niin, ja sitten yrittää olla niinku hienompi elokuva, että ei tämä ole slasheri, tämä on elokuvatutkija. Joo. Niin on. Joo. Sitten tässä on muutenkin slasher-genreissa poiketaan sillä tavalla, että esimerkiksi Tissit puuttuu niinku, ei mitään, missään noissa Screamissa on näkynyt yhtä ainuttakaan tisua. Yhtäkään tisua kyllä, ja niitä saadaan vielä odottaa. Varmaan niinku hamaan satanan maailman loppuun kyllä. Ja sanonpa vielä sen tähän loppuun. Vittu Kevin Williams on ihan vitu yliarvostettu. Ihan vitu, joo kyllä. Se varmaan on hyvä tekemään Dawson Creekia, mutta niinku tämmöisiä slashereita, niin siis ne on niin vitu, ne on niinku heti nähty niin loppuun. Mä en ole nähnyt yhtäkään hyvää Kevin Williamsonin käsikirjoittamaa elokuvaa, en yhtäkään. Niin, ja sitten mua naurattaa aina, että tulee semmoinen 5 minuutin kohtaus, missä niinku porukka alkaa sulle selittämään, mitkä on slasher-elokuvien säännöt. Niin. Että niinku tää on jo vittu 3. kerta, kun sä käytte sen saman keskustelun läpi, mutta toisen ihmisen suusta. Eli joo, mä tiedän, mitkä on slasher-elokuvien säännöt, ei mulle tarvitse sitä selittää. Ja tuskin nyt joku on ollut silleen, että hei, Scream 1, ja että en katsokaan Scream 1, 2, vaan mä aloitan 3. Ei se selitetään sulle taas. Että kyllähän mä luulen, että Scream-faneilla on ollut jo hyvin pitkään selvää, että mitä tulemaan pitää. Joo, periaatteessa ne kertoo aina, mikä tämä jatko-osien anatomia on siinä, niin sitten, että sillä mutta siis se on jo nähty, tämäkin juttu on tehty siinä jo heti. Joo, mutta se tästä nyt ensimmäisestä setistä. Tässä oli siis Wes Cravenin alkuperäinen trilogia, mutta sitten tarina kuitenkin jatkuu valitettavasti ja siihen me palataan sitten seuraavassa jaksossa kyllä.